Hyvää huomenta kaikille. Mun nimi on Hanna Myllylä ja tulen tuolta Joensuusta Pohjois-Karjalasta. Ja olen täällä tänään semmoisessa roolissa, kun meillä loppuu väestö- eli väkivaltatyön käytännön toimintatapojen kehittäminen Itä-Suomessa -hanke tuossa lokakuun lopussa, minkä projektipäällikkönä minulla oli ilo olla pari vuotta. Eli hanke on nyt jo loppunut, eli nyt katsotaan sitä menneisyyttä hiukan ja toki mietitään myös tulevia asioita. Väestön tavoitteena oli se, että meidän piti vahvistaa sen hankealueen kuntien väkivaltaosaamista ja luoda kunnille yhtenäinen toimintamalli perhe- ja lähisuhdeväkivalta kysymyksiin, eli lähinnä tunnistamiseen, avun tarpeeseen ja palveluohjauksen näkökulmasta. Meillä oli hankealueena oli Pohjois-Karjala ja Etelä-Savo, ja me mietittiin monta kertaa silloin, kun oli puhetta siitä, että lähdetään pitämään tämmöistä valtakunnallista kiertuetta väestössä niin kuin käytäntöön otetuista toimintamalleista, että millä tavalla ne sopii jokaiseen osaan Suomea. Että Pohjois-Karjala ja Etelä-Savo on molemmat noin 160-170 asukkaan ympäristöjä, joten siellä on hiukan hallittavimmassa olevat resurssit ja verkostot kuin mitä ehkä täällä ihan ruuhkaisimmassa Suomessa. Mutta meillä oli tosiaan tuolta Joensuun alueelta mukana kaikki meidän 13 kuntaa sekä Heinävesi, ja Etelä-Savosta oli mukana Mikkelin seudun sosiaali- ja terveystoimi, Savonlinna ja Pieksämäki. Ja se, mikä teki meidän hankkeesta ainutlaatuisen ja erilaisen, oli se, että meillä oli valtavan tiivis yhteistyö kolmannen sektorin kanssa. Että samankaltaista rakennetta ei välttämättä muilla kastehankkeilla ole tähän mennessä ollut. Että se ei ollut pelkästään semmoista, mitä kuuluu yhteistyötä ja istutaan silloin tällöin samoissa kokouksissa, vaan konkreettisesti hankkeiden ihmiset sekoittuivat ja kentällä ei välttämättä ollut edes tarkkaa tietoa siitä, että kuka tulee kaupungilta ja kuka tulee kolmannelta sektorilta, että me mentiin niin tiiviisti käsi kädessä se koko hanke läpi. Eli meidän se kokonaistavoite ja päämäärä oli vahvistaa rakenteita ja osaamista väkivallan ehkäisemiseksi ja ongelmien puuttumiseksi ja ottaa käyttöön lähisuhdeväkivallan ehkäisytyön toimintamalli. Meillä oli kolme osatavoitetta, eli se, että me pystytään erityisesti sosiaali- ja terveyspalveluissa tunnistamaan perhe- ja lähisuhdeväkivaltaa, arvioimaan sitä avun tarvetta ja antamaan semmoinen palveluohjauksen malli kuntiin, että mitä ne kunnan työntekijät tekevät siinä tilanteessa, kun he siinä perustyössään kohtaavat perhe- ja lähisuhdeväkivallan uhrin. Toisena tavoitteena oli luoda haja-asutusalueen maakuntiin haja-asutusalueelle soveltuva turvakotimalli. Se turvakotimalli luotiin, mutta sitä ei otettu käyttöön toisin kuin oli silloin hankkeen alkuvaiheessa tarkoituksena. Ja se johtui yksinomaan siitä, että turvakotilainsäädäntö muuttui. Et meillä ei siinä vaiheessa, kun suunniteltiin hanketta, niin ollut tietoa siitä, että turvakoti tulee valtion siipien suojiin, mikä oli erittäin hyvä uudistus. Mutta silloin ajateltiin, että me siellä nyt paikallisesti tehtäisiin tämmöinen etämalli, koska meidän matkat ovat kovin pitkät noilla alueilla. Eli jos turvakotiin on matkaa 200 kilometriä, niin voi vaan miettiä, että tuleeko sinne kovin pienessä hädässä lähettyä. Kolmas tavoite oli perhe- ja lähisuhdeväkivallan palveluun tai osaamiskeskustoiminnan suunnittelu ja käynnistäminen. Meillä oli selkeästi kaksi erilaista osaamiskeskusmallia ja ylipäätään kaksi erilaista toimintamallia. Olli kertoo tuossa hiukan myöhemmin siitä Etelä-Savon mallista, mutta että niistä niin kuin kertoo kaikkein eniten se, että Pohjois-Karjalassa kaikki tehtiin hyvin keskitetysti. Eli ne oli hyvin pienissä hyppysissä kaikki ne osa-alueet, kun taas Etelä-Savossa oli hajautetumpi malli. Tästä asiantuntemusta ja osaamista hajautettiin hyvinkin laajalle. Eli tosiaan tällä hetkellä ja hankkeen aikana ja hankkeen jälkeen tilanne sekä Pohjois-Karjalassa että Etelä-Savossa on se, että sosiaali- ja terveydenhuollon työntekijät tunnistavat perhe- ja lähisuhdeväkivallan ja osaavat puuttua siihen.
Ja tilanne on myös se, että väkivallan uhrit saavat paremmin apua, kun työntekijöiden osaaminen siellä kentällä on lisääntynyt ja erityispalveluihin osataan ohjata paremmin ja niiden saatavuus on parantunut. No sittenpä katsotaan sitä Pohjois-Karjalan mallia, että mitä myö siellä puuhastellaan. Nämä on laitettu tällaisiin useampaan vaiheeseen. Me ei toki niin kurinalaisia Pohjois-Karjalassa olla, että me oltaisiin tehty nämä sillä tavalla, että nyt me eka hoidetaan tämä sektori ja sitten me hoidetaan tämä sektori ja sitten siirrytään tälle sektorille. Vaan me tehtiin kyllä kaikki tosi sekaisin, mutta ettei me luoda sitä sekaisuutta tänne pitkin maailmaa, niin laitettiin näitä tämmöiseksi vähän selkeämmäksi kokonaisuudeksi, että millä tavalla me mentiin eteenpäin. Eli ensimmäinen vaihe oli MARAK-työryhmien perustaminen. Eli meillä on Pohjois-Karjalassa ainutlaatuinen, kattava, koko maakunnan ylimenevä MARAK-verkosto. Meillä ei meidän maakunnassa ole yhtään sellaista kuntaa, jossa ei MARAK-toimintaa olisi. Meillä on 3 työryhmää ja ne kaikki ovat yli kuntarajojen meneviä työryhmiä. Eli me ollaan Pohjois-Karjalassa luovuttu vuosia sitten siitä ajatuksesta, että Joensuu leikkii vaan joensuulaisten kanssa ja Liperi leikkii vaan liperiläisten kanssa. Vaan kyllä me leikitään kaikki yhdessä, kun meidän on pakko, meillä on niin vähän sitä porukkaa siellä, meillä on niin vähän toimijoita, että jos me tehdään semmoisia selkeitä leikkirajoja sinne, niin aika turhauttavaa olisi Pohjois-Karjalaisen asukkaan näkökulmasta se tilanne. Et meillä ylipäätään kaikessa kehittämistyössä ollaan viimeiset vuodet ja nyt erityisesti tälläkin hetkellä, kun Siun sote on tullut ja sitä suunnitellaan kuumeisesti, niin kaiken kehittämisen keskiössä on asiakas. Eli me ollaan tultu pois sieltä viranomaistyön kehittämisestä, vaan me kehitetään sitä pelkästään asiakasnäkökulmasta niitä asioita. Ja sen yli kuntarajojen ja koko maakunnan kattavan MARAK-verkoston etuna on se, että asiakas on oikeutettu työskentelyyn kotikunnasta riippumatta. Ja viranomaistyön helppous yli kuntarajojen menevissä palveluissa, että siinä vaiheessa, kun esimerkiksi poliisi saa sieltä Valtimolta väkivaltatapauksen käsiinsä, niin hänen ei tarvitse miettiä, että no mihin työryhmään tämä yksilö nyt kuuluu ja mitä lomakkeita hänen kanssaan nyt täytetään, että se riittää, että on pohjoiskarjalainen, niin se kaikille on se sama palvelu ja sama oikeus. Hankkeen aikana näitä kaikkia työryhmiä koordinoitiin keskitetysti, eli nämä oli kaikki väestöhankkeen hyppysissä. Ja edelleenkin myös hankkeen jälkeen näiden työryhmien koordinointi on melko keskitettyä, että me hankkeen työntekijät levittäydyttiin sinne pitkin Pohjois-Karjalaan toisenlaisiin tehtäviin, mutta meistä kaikki on tavalla tai toisella tekemässä väkivaltatyötä. Eli edelleen MARAK-työryhmät on tavallaan meidän käsissä. No toisessa vaiheessa me lähdettiin sitten kouluttamaan sosiaali- ja terveydenhuollon henkilöstöä. Ja tämä oli iso urakka, vaikka on kyse pienistä ihmismääristä. Eli meidän työntekijät sai koulutuksen perhe- ja lähisuhdeväkivaltaan ilmiönä, sen seulontaan ja siihen puheeksi ottoon, mistä Mari esittelee sen mallin tänään myöhemmin, sekä MARAK-riskin arviointiin. Ja me laitettiin nämä kaikki semmoisen 3 tunnin peruskoulutuspakettiin ja se toteutettiin suurille massoille, eli oli, opiskelijoita oli sen verran, kun tilat antoi myöten. Ja mä tiedän, että se kuulostaa tosi pieneltä määrältä, että no 3 tuntia saako tässä nyt. Mutta se 3 tuntia oli oikeastaan aika hyvä valinta. Se mahdollisti sen, että ihan jokainen toimija pääsi lähtemään näihin koulutuksiin. Ja se mahdollisti sen, että meille ei tullut mitään sijaiskuluja niiden koulutusten ajalta, vaan niitä pystyttiin työyhteisöissä miettimään, että millä tavalla nämä koulutukset saadaan tehtyä. Ja se mahdollisti myös sen, että jokaiselle yksilölle tulee riittävä perustietämys perhe- ja lähisuhdeväkivallasta ja ennen kaikkea riittävä perustietämys siitä, että mitkä nämä apumenetelmät ja apukeinot on olemassa.
Ja heidät tosiaan ohjeistettiin tekemään seulontaa kaikissa asiakaskontakteissa. Riippumatta siitä, tuleeko se asiakas lastensuojelun sosiaalityöhön, aikuissosiaalityöhön, mielenterveyspalveluihin, päihdepalveluihin, niin hänellä on oikeus siihen kysymykseen, että oletko kohdannut lähisuhteissasi fyysistä, psyykkistä tai seksuaalista väkivaltaa. Et ainoastaan perusterveydenhuollon päivystys, joka on meillä tuolla erikoissairaanhoidon yhteydessä, niin heille annettiin semmoinen vapautus, että heidän ei tarvitse seuloa kaikilta asiakaskontakteilta, kun se päivittäinen asiakasmassa on valtava. Mutta heillekin tehtiin semmoinen riskiasiakasmalli, keneltä he seulovat. Eli ne, joiden vammat viittaavat siihen, että voisi olla kyse perhe- ja lähisuhdeväkivallasta. He, joiden vaivat ovat hyvin epämääräisiä ja he, jotka on sen palvelun suurkuluttajia. Eli siellä seulotaan tälle kolmelle riskiryhmälle. Ja tämän koulutuksen keskiössä oli nimenomaan se hoitopolkuohjeistus näille koulutettaville, eli mihin ne asiakkaat, jotka ovat väkivallan uhreja tai tekijöitä, ohjataan. Me tiedettiin entuudestaan ja Suomessa aiemmin olevien väkivaltahankkeiden perusteella se, että kentällä olevat työntekijät eivät avaa suutansa yhtään kertaa kysyäkseen, onko sinuun kohdistunut lähisuhteessasi väkivaltaa, ellei heillä ole tietoa siitä, että mistä he saavat apua siinä tilanteessa, kun asiakas vastaa kyllä. Ja kolmas vaiheena oli työn koordinointi Pohjois-Karjalassa. Eli meillä se hanke aikana syntyi maakunnallisen sosiaalityöntekijän työnkuva. Ja tämä kyseinen sosiaalityöntekijä huolehtii koulutuksesta ja väkivaltatyön koordinoinnista. Ja tässä on varmaan se suurin ero nyt Etelä-Suomen ja Itäisen Suomen välillä, että Pohjois-Karjalassa on ihan oikeasti ja vilpittömästi se tilanne, että jos meillä on siellä yksi työntekijä, niin hän pystyy huolehtimaan tämän kokonaisuuden. Helsingissä se voi olla, että tarvittaisiin hiukan useampi työntekijä. Viranomaiset voi konsultoida tätä kyseistä työntekijää väkivaltatapauksissa. Eli hän on koko ajan se turvaverkko siellä, kun siellä kentällä löytyy väkivallan uhri, niin on olemassa se konsultointipolku, jolta viranomainen yksi puhelinnumero, josta vastataan ja kerrotaan, että mitä sinun kannattaa tässä tilanteessa tehdä, mitä voit tehdä itse ja mitä jätetään muiden tehtäväksi. Eli tämä meidän malli ei missään nimessä vapauta sitä kenttätason työntekijää siltä, että hän voi pestä kätensä sitä asiakkaasta. Sosiaalihuoltolaki velvoittaa asiakkaan omatyöntekijään. Ja se omatyöntekijä kyllä työskentelee hyvinkin pitkälle myös sen väkivaltaa kokeneen asiakkaan kanssa, mutta tuetusti. Tämän maakunnallisen työntekijän tuella ja avulla. Ja haasteellisimmissa tapauksissa, lähinnä tämmöisissä maraktasoisissa tapauksissa, tästä työntekijästä on mahdollisuus saada myös työpari itselleen siihen ihan konkreettiseen asiakastilanteeseen. Ja me ollaan harvaan asutulla pitkien välimatkojen alueella, niin me hyödynnettiin myös tekniikkaa melko voimakkaasti tässä hankkeen aikana. Eli meidän maakunnalliselle sosiaalityöntekijälle hänelle olisi mennyt suurin osa työajasta autoratissa istumiseen, jos hän olisi liikkunut aina sinne työparipaikalle, vaan meillä oli sitten samalla tavalla kuin lääkärillä ja potilaallakin, niin meillä oli mahdollisuus käydä niitä keskusteluja ja neuvotteluja tietokoneen välityksellä siten, että se asiakas ja turvallinen oma työntekijä on sillä toisessa päässä ja väkivaltatyön erityisasiantuntija toisessa päässä. Ja meillä oli hankeaikana näitä maakunnallisia työntekijöitä kaksi, kun siinä se, tosiaan se koulutusurakka oli niin valtaisa, että se vei tosi paljon työaikaa, mutta sitten semmoisessa ihan normaalitilanteessa, kun ei tarvitse järjestää kuin pari vuosittaista täydennyskoulutusta, niin laskettiin, että yhdellä työntekijällä me saadaan tämä Pohjois-Karjalan osalta hoidettua. Ja meillä oli alun perin tavoitteena se, että meillä olisi pysyvänä mallina se vuoden 2016 alussa, mutta se ei toteutunut syystä siitä, että Pohjois-Karjalassa tällä hetkellä
ei aloiteta uusia toimintoja sen takia, että meillä on valtava mullistus vuoden 2017 alusta, kun Siun sote astuu remmiin. Se on tapa tehdä sosiaali- ja terveyspalveluita koko maakunnan alueella kattavasti. Eli riippumatta siitä, että vaikka valtion sote-soppa nyt tässä vielä röyhähtäisi johonkin suuntaan, niin ne lähipalveluthan meidän on järjestettävä joka tapauksessa. Et vaikka meille tulisi 5 sote-aluetta, niin se Juuassa asuva Hilma ei todellakaan ole lähdössä mihinkään Jyväskylään hakemaan lähipalveluita, vaan ne lähipalvelut on siellä lähellä. Ja Siun sote on se malli, millä Pohjois-Karjalassa ne lähipalvelut, riippumatta siitä hallintorakenteesta, tullaan tulevaisuudessa järjestämään. Ja tähän pakettiin kuuluu myös tämä perhe- ja lähisuhdeväkivallan vastainen työ tässä muodossa, missä minä sen nyt tänään esittelen. Että 2016 on välivuosi, joka pärjätään ja on niin kuin luotu tämmöisiä väliaikaisia keinoja, mistä nyt en sen enempää käytä aikaa, mutta että saadaan tavallaan asiakas ei huomaa sitä eroa tässä välivuoden aikanakaan, mutta että varsinaisesti rakenteisiin tämä malli uppoo silloin 2017. Ja sen lisäksi, mitä meillä on jo nyt tällä hetkellä olemassa, on se, että meillä on tuolla erikoissairaanhoidon psykiatrisessa avotyössä noin puolikkaalla työajalla ihminen, joka tekee perhe- ja lähisuhdeväkivallan vastaista työtä. Eli ihan näillä samoilla työmalleilla ja työmenetelmillä hän huolehtii sen valtavan ison erikoissairaanhoidon palikan. Eli kaikki perhe- ja lähisuhdeväkivalta-asiakkaat, jotka tulevat sairaanhoidon sisältä, menevät koordinoidusti hänen kauttaan. No se, mikä on ennen kaikkea yksiselitteisen selvää väestöhankkeen näkökulmasta, on se, että kunnallisen lähisuhdeväkivallan vastaisen työn onnistuminen edellyttää koordinointivastuun asettamista ja siihen osoitettuja resursseja. Et me voidaan tehdä vaikka kuinka hienoja malleja ja me voidaan olla vaikka kuinka ylpeitä itsestämme siitä, että me tehtiin tämmöinen, että nyt asiakkailla on kaikki hyvin. Mutta jos ei sitä koordinoi kukaan, jos ei sitä ota kokonaisvastuuta kukaan, niin se on aivan yhtä tyhjän kanssa, onko se olemassa vai eikö se ole. Et tätä ei voi korostaa riittävästi tämän merkitystä. Eli me tosiaan kokeiltiin sitä maakunnallista työmallia noin 2 vuoden ajan. Ja meillä oli resursseina 2 työntekijää ja projektipäällikkö osittaisella työajalla, eli minä. Mun työajasta meni 70% tuonne Pohjois-Karjalaan ja 30% Etelä-Savoon. Ja Pohjois-Karjalan tuloksia sen hankkeen ajalta, että katsokaa näitä tuloksia koko ajan sillä silmällä, että meillä on se 160 000 asukasta yhteensä. Meillä ei ole mikään miljoona metropoli se meidän alue siellä. Niin siellä aikana meidän työntekijät sai 800 konsultointia viranomaisilta niissä tilanteissa, kun he olivat seulonnan kautta löytäneet perhe- ja lähisuhdeväkivallan uhrin. Ja meidän hanketyöntekijät oli 310 asiakastapaamisessa työparina, ja näistä oli noin 200 yksittäistä asiakasta. Eli noin 200 väkivallan uhria ja tekijää saivat apua meidän hankkeen ajalta. 3 Pohjois-Karjalan työryhmässä oli noin 70 käsiteltyä asiakastapausta, mikä kestää minkä tahansa valtakunnallisen vertailun. Niitä tapauksia oli paljon. Ja sen lisäksi meillä oli noin 1600 koulutettua viranomaista näihin nimenomaan MARAK-riskin arviointiin, väkivallan tunnistamiseen ja muuhun. Tämän 1600 lisäksi meillä oli toki muitakin koulutuksia, missä käsiteltiin väkivaltaa noin yleisesti, mutta että tunnistamis- ja MARAK-koulutuksen kävivät tuon verran, eli sen 3 tunnin peruspaketin. Pohjois-Karjalassa on käytössä Trappan, tekijätyö ja MARAK. Ja kaikkiin työskentelyn muotoihin on koulutettu omat työntekijät. Meitä Trappania osaa noin 22 henkilöä tehdä meidän alueella ja tekijätyötä noin 16 henkilöä sillä alueella. Ja nämä
koulutetut työntekijät muodostaa maakunnallisen verkoston, joka on helposti hallittavissa. Ja tämä MARAK-työryhmien koordinointi tehdään yhteistyössä PKSSK, eli sen meidän erikoissairaanhoidon kanssa. Eli tältä se näyttää käytännössä. Älkää kiinnittäkö huomiota noihin ulkoisiin ja sisäisiin tässä diassa. Mä oon jostain syystä näköjään unohtanut ne täältä ottaa pois. Mutta meillä se niinku kokonaisuus olisi tämä. Ja tältä se tulee näyttämään 2017 vuoden alusta, kun me saadaan se oma kriisityön yksikkö Pohjois-Karjalaan, jonka sisälle menee myöskin perhe- ja lähisuhdeväkivaltatyö. Eli meillä on se maakunnallinen sosiaalityöntekijä ja erikoissairaanhoidon työntekijä, jotka tukevat toinen toisiaan siinä työssä. Meillä on jatkuva sosiaali- ja terveydenhuollon koulutus niin siellä erikoissairaanhoidon sisällä kuin sitten kuntakentälläkin. Toi ulkoinen ja sisäinen tarkoittaa sitä. Eli erikoissairaanhoitoa ajatellaan sisäisinä toimenpiteitä. Ja meillä on keskitetty MARAK-koordinointi, meillä on konsultointi- ja työparityö, palvelutarpeen arviointi ja ohjaus, ja kaikki osapuolet, uhrit, tekijät ja lapset saavat apua. Eli meillä on useampia eri tahoja, jotka heidän kanssaan työskentelee. Tältä se Pohjois-Karjalassa näyttää. Nyt tulee kollega Olli kertomaan, että miltä se Etelä-Savossa näyttää. Kehittäjä sosiaalityöntekijä Olli Humalamäki, tuun tuolta Mikkelistä. Ja mun tehtävä oli tässä väistöhankkeessa olla Etelä-Savon vastaava kehittäjä. Eli mä vastasin siitä Etelä-Savon kokonaisuudesta. Hanna vastasi kokonaisuudesta ja mä olin siinä Etelä-Savossa. Olen tosissaan sosiaalityöntekijäkoulutuksella, teen terveydenhuollossa normaalisti työtä. Tosin nyt olen ensi kesään asti semmoisen vuosi ja 3 kuukautta ikäisen Veera-tyttären kanssa kotona. Eli pikkasen on orientoitumista nyt tähän näin, että 2 kuukautta on jo ollut, että yritetään. Mun tässä mitä mä puhun, niin tulee jonkun verran samaa, mitä Hanna jo puhukin. Eli kun me lähdettiin rakentamaan näitä meidän malleja, niin ajatus oli se, että meidän työkalut on samat, mutta rakennetaan ihan tieten tahtoen 2 erilaista tapaa tehdä sitä kunnallista lähisuhdeväkivaltatyötä. Ja se oli tietoinen ratkaisu ihan sen takia, että me pystyttiin sekä nyt että siinä hankkeen aikana benchmarkkaamaan toisiamme ja katsomaan, että mikä on hyvää siinä keskitetyssä mallissa ja mikä toimii tässä hajautetussa mallissa. Eli Hanna puhui Pohjois-Karjalan keskitetystä mallista, jossa kaikki meni aika lailla niin kuin hyvin yksinkertaisesti ja helposti yhden puhelinnumeron kautta. Me Etelä-Savossa lähdettiin hajauttamaan sitä vastuuta siitä lähisuhdeväkivallasta isommalle porukalle, mutta siitä vähän enemmän. Mutta oikeastaan se mikä on olennaista tässä meidän Etelä-Savon mallissa uhreille on, tai uhrityössä on se, että me määriteltiin roolit tai tasot, millä lähisuhdeväkivaltaa tehdään. Eli joka ikinen sosiaali- ja terveydenhuollossa vuorovaikutusammatissa toimiva peruspalvelutyöntekijä osaa ymmärtää, mitä lähisuhdeväkivalta ilmiönä on, osaa kohdata tämän asiakkaan sekä osaa käyttää THL:n lähisuhdeväkivallan seulonta- ja kartoituslomaketta. Eli se on heidän roolinsa. Kun he tekevät sen, niin he on tehnyt oman työnsä erinomaisen hyvin. Kun tämä asiakas on sen seulalomakkeen kautta tunnistettu, niin me kehitettiin tällainen avainhenkilömalli. Eli meillä on Etelä-Savossa 52 kappaletta koulutettuja avainhenkilöitä, jotka on saanut tarkan koulutuksen lähisuhdeväkivaltatyöhön. He on niitä, jotka lähtee tekemään sitä lähisuhdeväkivaltatyön periaatteessa sitä peruslähisuhdeväkivaltatyötä. Ja tämä on ajateltu, että no avainhenkilömallista tulee tuossa myöhemmin lisää, mutta just kun Hanna puhui siitä, että jos ei ole mitään tietoa, mihin ohjata se asiakas,
niin se lähisuhdeväkivaltatyön mustapekkakortti jää sille ammattilaiselle aina käteen. Ja hän ei välttämättä uskalla lähteä tekemään sitä työtä. Meillä on hirveän paljon kentällä sitä ajatusta, että tämä on rakettitiedettä tai ydinfysiikkaa. Niin sen takia on oltava aina se joku tuki, joka auttaa tätä perustason ammattilaista siinä työllä. Sekä sitten kolmas taso meillä on MARAK, eli avainhenkilö. Jokainen meidän avainhenkilö tekee automaattisesti liki jokaiselle asiakkaalle MARAK-arvioinnin, jolla nämä kaikkein vakavimman väkivallan uhrit ohjataan sitten MARAK-työryhmiin. Meillä on kolme työryhmää Mikkelissä, Savonlinnassa ja Pieksämäellä. Näistä Mikkeli ja Savonlinna on semmoinen, joka menee yli kuntarajojen. Pieksämäki on vain ja ainoastaan tarkoitettu siihen pieksämäkeläisille. Tai avainhenkilö ohjaa erityispalveluihin, kuten Ensi- ja Turvakotien liiton työhön, tai sitten esimerkiksi vertaistukiryhmään. Tässä on tosissaan se, että mitä jokainen peruspalvelutyöntekijä, mitä me oletetaan, että he tekevät. Eli he saavat koulutuksen, ymmärtävät sitä lähisuhdeväkivaltaa ilmiönä, osaavat kohdata tämän väkivaltaa kokeneen asiakkaan, osaa tehdä sen kartoituslomakkeen ja tietää aina, kuka on oma avainhenkilö, mihin ohjata tämä asiakas. Avainhenkilö on sitten semmoinen, niin kuin mainitsin, että jokainen yksikkö ja hallinnon ala sai valita oman avainhenkilönsä. Eli meillä on tosissaan 52 kappaletta Etelä-Savossa avainhenkilöitä ja sinällään siinä on se hyvä puoli, että yksikään meidän avainhenkilöistä ei ole semmoinen, jolle tämä vastuu on täytynyt antaa. Vaan että kun me saatiin ne peruspalveluhenkilöstö koulutettua, niin he on sitä, joille sanotaan, että teidän on tehtävä tätä työtä tällä tavalla. Ja avainhenkilöt on taas niitä tulisieluisia ihmisiä, jotka jo joka tapauksessa on tehnyt sitä lähisuhdeväkivaltatyötä. Nyt heille vaan annetaan ne resurssit ja mahdollisuus tehdä sitä. Heidän ei tarvitse salaa tehdä tai niin kuin oman työnsä ohessa rääpiä sitä lähisuhdeväkivaltatyötä, vaan he saavat tehdä sitä. Avainhenkilötehtävänä on kartoittaa se asiakkaan tilanne sen väkivallan osalta ja suunnitella asiakkaan jatkoavun. He antaa sen psykososiaalisen avun ja perustietouden asiakkaalle, tekee turvasuunnitelmat, tekee MARAK-kyselyt ja arviot ja ohjaa sitten tarvittaessa erityispalveluiden piiriin. He kouluttaa ja toimii lähisuhdeväkivaltatyötä siinä, kouluttaa ja koordinoi siinä omassa yksikössään. Esimerkkinä meillä on Mikkelissä terveysneuvonnassa, neuvoloissa ja kouluterveydenhuollossa 5 avainhenkilöitä. He vastaavat siitä terveysneuvonnan lähisuhdeväkivaltatyöstä. Tuossa näkyy se rautalankamalli, joka on myöskin hyvin yksinkertainen, kuinka asiakas liikkuu. Eli asiakas tulee työntekijälle missä tahansa palveluissa, oli se sitten neuvola, sosiaalitoimi, vanhusten palveluiden toimi, kotihoito, aivan sama. Se työntekijä tekee sen käynnin aikana aina tämän väkivaltaseulan. Asiakkaalta paljastuu seulassa väkivaltaa, eli hän uskaltautuu vastaamaan niihin kysymyksiin, että kyllä hänellä on kotona lähisuhdeväkivaltaa. Työntekijä kertoo asiakkaalle tästä avainhenkilöstä, kysyy asiakkaalta, saako hän luvan olla yhteydessä asiakkaaseen. Ja asiakas sanoo kyllä, niin työntekijä varaa asiakkaalle valmiiksi ajan, informoi avainhenkilöä tulevasta asiakkaasta. Ja meillä on aika monessa asiakas- ja potilastietojärjestelmässä jo auki oleva varauskirja, jonne sen voi klikata sen ajan vaan. Ja sinne viesti, että sulle on tulossa tällainen ja tällainen ihminen. Avainhenkilö tapaa varatulla ajalla asiakkaan, tekee alkukartoitukset, asiakassuunnitelmat, tapaa asiakasta suunnitelman mukaan maksimissaan 5 kertaa. Meillä on se hypoteesi ja ajatus, mikä on nyt tässä syksyn aikana aika hyvin toiminut, että valtaosa lähisuhdeväkivalta-asiakkaista on kuitenkin sellaisia, jotka on autettu 1-3 kerralla, kun he tulevat kerrankin julkisissa palveluissa kuulluksi. Sitten meillä on osa niitä, jotka on pitkäaikaisen lähisuhdeväkivallan uhreja, vuosikausia jatkuneen traumatisoituneita ja muita, niin he ohjataan sitten erityispalveluihin. Eli avainhenkilö ohjaa asiakkaan tarpeen mukaan erityispalveluihin sillä tavalla, että sillä 5. tapaamiskerralla on avainhenkilöllä velvoite pyytää jatkopaikasta itselleen työpari. Se uhri tai tuo asiakas
saa aina itselleen, hän tapaa sen ihmisen sillä viidennellä kerralla, jonka kanssa hän jatkaa työtä. Tämän työparin tietenkin voi ottaa jo aiemmin, ei se ole mikään velvoite, että sun pitää 5 kertaa tavata ja sit vasta saat ottaa, vaan voit ohjata vaikka ensimmäisellä tai toisella kerralla, jos näyttää niin selkeälle, vaikka joku todella pitkälle mennyt hankala vainotapaus, niin valitettavasti meillä ei niin kuin julkisella puolella välttämättä niihin hirveästi resursseja ja osaamista ole, mutta silloin me otetaan vainon erityisasiantuntija ohjataan hänelle. Lähisuhdeväkivallan tekijälle meillä on koulutettu ammattilaisia lyömättömän linjan prosessikoulutuksella viime keväänä ja kesänä 14 kappaletta ammattilaisia, ja se on 5 tapaamiskerran strukturoitu malli. Me ollaan pikkasen muokattu sitä, siitä tulee tänään vielä lisää. Trappan koulutuksia meillä oli 2 kappaletta, siitä tulee myös tänään lisää, eli Etelä-Savossa meillä on 15 kappaletta näitä Trappan osaajia. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, tässä näkyy tämä kokonaisuus, eli 52 avainhenkilöä, 19 kappaletta sairaanhoitopiiristä väkivallan interventiosairaanhoidossa työntekijöitä, jotka on hyvin samanlaisella työnkuvalla tekee työtä kuin noi avainhenkilöt, 15 Trappan työntekijää, 14 tekijätyöntekijää, MARAK-työryhmiä 3. Joka käytännössä tarkoittaa sitä, että meidän alueella niin kokija, tekijä kuin lapset saa apua strukturoiluilla menetelmillä ja systemaattisesti. Ihan samalla tavalla kuin Pohjois-Karjalassakin. Ja meillä on muodostunut näiden ihmisten kautta jo alueellinen osaamisverkosto, joka, niin kuin Hannakin sanoi, niin vaatii koordinaatiota. Tämä ei itsestään pyöri. Tässä näkyy visuaalisesti se meidän kokonaisuus. Eli tässä on sinisellä on julkisen puolen toimijat, vihreällä on yhteiset toimijat ja punaisella on kolmas sektori. Me ollaan laskettu, että meillä on Etelä-Savon alueella sille noin 150 000 asukkaalle 165 suoraa lähisuhdeväkivaltatyötä tekevää ammattilaista eri rooleissaan. Ja tämä on se, mitä me kutsutaan Etelä-Savon lähisuhdeväkivaltatyön osaamiskeskukseksi. Nämä ihmiset muodostaa sen. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että aivan sama, minne tänne asiakas on yhteydessä, niin siellä osataan ohjata asiakas oikeaan paikkaan, hänestä otetaan vastuu, ja nämä kaikki toimijat, jotka tässä näkyy, tuntee toisensa ja tietää toisensa. Heillä on toistensa yhteystiedot, he tapaavat 2 kertaa vuodessa toisensa. Ja se, mitä me lähdetään hakemaan tämän jatkaaksemme tätä työtä, on nämä 2 pylpyrää, eli julkisen työn koordinaattori julkiselle puolelle, ja kolmas sektori lähtee hakemaan asiakastyön koordinaattoria. Tämä sen takia, että niin kuin Hanna mainitsi tuossa noin, niin meillä on ollut kolmas sektori ihan hirvittävän vahvasti mukana tässä kehittämisessä. Siinä mielessä, että kolmannelle sektorille on kuulunut valvoa sen asiakkaan etua, tuoda se asiakasprosessit asiakkaan oman äänen kautta. Ja julkinen puoli on tuonut sitten ne julkisen rakenteet ja resurssit siihen. Ja lopputulos on tämä kokonaisuus. Eli julkiselle puolelle tulee lähisuhdeväkivallan koordinaattori, joka vastaa näiden meidän luotujen mallien toiminnasta yhdessä tuon kolmannen sektorin koordinaattorin kanssa, ja kolmas sektori hakee asiakastyön koordinaattorin, jonka tehtävänä on taas sit varmistaa se asiakkaan osallisuus ja katveeseen jäävien erityisryhmien palvelutarpeet yhdessä julkisen puolen koordinaattorin kanssa. Ja se, mitä meille julkisen puolen koordinaattori tässä kokonaisuudessa tekee, on, että se koordinoi tietenkin sitä lähisuhdeväkivaltatyötä, toimii tukena ja apuna tässä alueella tehtävällä lähisuhdeväkivaltatyössä, voi toimia muun muassa työparina tai tietää aina, että mistä se oikea apu löytää. Jos asiakkaalla on vaikka neurologinen vamma, niin tietää tasan tarkkaan, kuka on se neurologi, joka pystyy antamaan sen oikean vastauksen tälle lähisuhdeväkivaltatyöntekijälle. Järjestää jatkokoulutusta jo näille meidän koulutetuille ammattilaisille, jatkaa niitä peruskoulutuksia, mitä on myllytetty nyt menemään, tuottaa materiaalia, viestiä ja tiedottaa alueella, sekä ajatuksena meillä on se, että luodaan tämmöinen ruotsalaistyylinen tietopankki, jossa on ammattilaisille
jokaisen erikoisalan ammattilaiselle omat ohjeensa ja asiakkaalle omat ohjeensa. Tämä olisi web-pohjainen juttu. Kiitos.